Elikkä terves olisi M. Raapo taas täällä. Eli Mr. Raapo. Otan tänään vähän Subway Surfia. Mutta näette mun kolikomäärä. Se on vähän iso. Ja mun avain. Täällä mulla on kaikki tyypit ja kaikki laudat siis. Siis kaikki tyypit mitkä tällä. Oletko sitä viittiä luottautua? No niin. Eli aloitetaan tyyppien näyttelystä. Eli ihan alusta. Mulla ei ilman tätä, eikä tätä. Mutta mulla on tämä ja tämä. Tämä ja tämä. Tämä ja tämä. Ja vielä tämä ja tämä. Mutta tällä. Ja nyt mennään. Ai mä nyt teen mun laudan, mutta käy. On vähän nopeeta. Koska on nopea. On pro vähän tässä. Joo, vähän on pro. Juu. Kummemmin. Mä sain molemmat. Hehehe. Tralalala. Ja siis mulla on kaikki laudatkin. Etten ole mikään noobi. Ui. Mitä? Näittekö te? Jos mä saan mä ehkä saan ton editoitua ton kohtauksen uudestaan, mutta se oli aika. Että mulla vain määrä juuri äsken kolikkomäärä näkyy siellä. Mutta näette mun shoppia. Ei shoppia. Mä saan vain, katsokaa, mun rahamäärä ja mun laudat. Mulla on ihan alusta. On tästä tää ja tää. Tästä tää. Tää ja tää ja tää. Tää ja tää ja tää. Se on ihan sama. On tavallinen. Kato, tää vaan muuttuu tällä. Mutta et kuljettaa tämänkin ja tämänkin se tältä. Mutta tämä ihan tavallinen, nopea, liitää ja tämä liitää. Tämä menee aika kovaa. Mä otan tämän käyttöön. Eiku molemmat. Eiku se on jo mulla. Noniin. Mun tää ja tää. Joo, mun on unohtanut laittaa tän sille. Täspä on juttu. Tää ja tää. Tää ja tää ja tää. Mutta kun ottaa tän pois ja tän pois. Kun ottaa tän, niin se ottaa sen ihan. Ja sit kun ottaa vielä tän, niin se ottaa tän. Ja tätä, koska tää on niin siistin näköinen. Ja nyt mennään. Heti lähdetään sillä. Heti lähdetään boosteellakin. Saada vähän boostei. Boost. Oi. Nyt menee kovaa. Oi. Mikä kovaa? Tuolla meillä on Sonic. Mitä? Toi menee ihan Sonicin nopeeta. Mä en nopeuta tällä hetkellä. Koetteko? Juu. Eikä ole video. Oi. Nyt menee kovaa. Ei yli ihmetty, koska ollaan junaradalla. Tää on niin tommonen hopeisko. Kun me kuollaan, niin katsotaan mikä sieltä tulee. Huiju, tää menee kyllä kovaa, mutta ois voinut olla myös liitojuttu. Se on kiva ollut.
Ai niin, ei olekaan nopeeta, niin ei jossain. Juu. Oi voltti, oi. Kaikki terput, yes! Kaikki terput taas meidän. Mä oon muuten silvereissä, en vielä ihan goldeissa. Yksi kaveri, Miksu, on täällä myös. Täällä. Se koodi, minkä mä tosiaan Avengersin. Ehkä mä kirjoitin se väärin, mutta mulla on semmonen juttu, että se kirjoittaa joskus ihan itse. Tum. Kesken. Apu. No. Käyttää ihan kolikoja vaan. Sikanopeita. Menee. Mä en kerkeä nähdä mitään. Sen takia mä otin tähän nämä kaikki. Koska tää menee ihan sikanopeeta. Kattokaa. Ihan sikanopeeta. Hui. Jos on sikanopeet hypyt. Niin. Piu. Just tosta. Kattokaa kolikkoa määrää. Paljon mä saan yölläkin. Ja mä vähän kipeä. Huomenna tulee ehkä yksi Subway-video. Ehkä. Toivottavasti saan tehtyä huomenna uuden videon. Ei vitsi, mun silmät kipeät. Ui, nyt! Ei! Nyt käytetään vaan nää. Mä haluan ohittaa moenka ja sen, joka oli ainakin siellä silvereissä. Niin mä haluan ohittaa goldiin. Ei kun diamondi. Mulla ei oo goldeissa mitään. Eikä haluan ohittaa diamondi. Sillä jos niillä diamondeilla on ihan sikana. Voinko mä häkkään? Vähän kipeä. Vähän. Siis silleen taivasta ja kaikkea. Sen takia ylkin vähän. Ja sen takia mä teen nyt tämän videon, koska mä en tehnyt koskaan Subway Surfista. Että niin. Tää oli silleen niinku esittely. Siis kun mä pelaan tätä niin esittely. Että mä rupeen tekemään tämmöstä sarjaa. Ja mä oon ostanut niitä parin. Siis okei. Mä häkkäsin ne itselleni hiljaisesti. Mitä se on laki, mikä se on? No mistä se descriptioni? Kirjoittakaa se Googleen ja siitä. Lataatte sen, panette vaikka avaa ja teillä on Subway Surf. Ne on siellä. Menee ihan sikakovaa. Tää käyttää vähän avainia. Koska mulla on avainia, mutta niin paljon niitä enää. Paljon. Mutta mä saan näitä pakkeja ihan sikana. Ja mun kolikkomäärät tässä. Joo, nopeeta menee. Niin, yeah. Puppitch. Noin. Ei. Voiko mennä kaikki rahoittaa? Fuck. No, mä oon ihan sikana. No niin, nyt lähti speedit. Tää tekee voltteja, kun sä näet. No sä räjähtää. No, nyt mä en käytä enää avaimia. Käy ostamassa. Mitä täältä voi tulla? Mitä voi tulla? En mä oo täällä. Ottakaa se. No, ei tarvi. Mitä? Ai niin mä sain tämmösen. Heti perään toinen. Mä en skipannut tähän. Taas rahaa.
Tunne mee. Tunne Silvereis. Sami on tullut takaisin. Mutta mua ei silti. Voisin voitte typiä. Niin ja hakee nää 2 täältä. Didin. Didin. Run. Jei. Kato, tää. Se voi spawnaa. Sen takia mä otan. Kato, tää. Niin, nyt lähti heti. Kato. Piu. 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 Tum. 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 Olisiko mun? Tätä viestiä. Spawnataan vähän. Oh. Tuttu äkkiä. Ui. Tiedä miksi mä en ottanut sillä noin. Sillä pestä. Jaksos mistä rapaa. Mä vedetään tää. Ja sitten lopetellaan tää video. Ja ehkä heti perään toisen. Joo. Kiitos. Moi moi.